Tervetuloa taas Inderesin mallisalkkukatsauksen pariin. Me tosiaan kerran kvartaalissa aina Juhan kanssa käydään läpi meidän mallisalkun kuulumisia, vähän ajankohtaisia teemoja siihen liittyen. Hypätään suoraan asiaan. Meidän mallisalkulla on vuosi mennyt tähän mennessä oikein mukavasti. Vuoden alusta mallisalkku on tuottanut 20%, mikä on erinomainen taso kaikin puolin, absoluuttisesti ja suhteellisesti, koska Helsingin pörssin painorajoitettu tuottoindeksi on 12%, jos mä oikein katsoin. Ollaan päästy taas ylituoton puolelle oikein, mukavastikin. Kyllä, jos itse muistan oikein, niin se meidän ensimmäisen kvartaalin video, niin siinä me tarvittiin indeksi olla takana. Joo, mä muistelen myös. Ja siinä oli just, niin puhuttiin jostain tammikuusta ja muista vastaavista, ja sitten todettiin, että katsotaan sitten, kun tuloksia rupeaa tulemaan, niin me nähdään operatiivista kehitystä, ja sitten sehän onkin ollut niin kuin meidän salkun suurimmilla sijoituksilla niin erittäin hyvä. Oh. Siis kyllähän tämä meidän, itse asiassa kun katsoo, miten meidän yhtiöt on performoinut, niin meillä on selkeitä epäonnistujia siellä, mutta ne on onneksi niitä pienemmän painon yhtiöitä. Joo. Ja sitten meillä on paljon näitä yhtiöitä, mitkä on mennyt ihan fantastisen hyvin operatiivisesti, mikä heijastuu myös kurssiin. Ja nämä sattuu olemaan ne meidän isommat yhtiöt käytännössä. Joo, jos me ajatellaan sieltä niin kuin suurimpia, niin silloin Taleen on mennyt erinomaisesti edelleen eteenpäin ja tuloskasvu kiihtynyt käytännössä. Okei, Q2 oli hieman pehmeä, mutta joka tapauksessa niin erittäin hyvällä uralla ollaan. Osake on vuoden alusta 80% muistaakseni ylös. Joo. En muista, onko osinkot siinä mukana vai ei, mutta ehkä sille ei ole väliä. Mutta siis ihan niin kuin, niin. Ja siis edelleen on talenomis. Okei, kertoimet on pikkusen venynyt lisää, mutta iso osa siitä hyvästä, mitä on tullut, niin on sitä erinomaista operatiivista performanssia kuitenkin. Että se yhtiön alla oleva arvo kasvaa koko ajan. Joo, ja siis samalla niin kuin strategisesti etenee koko ajan oikeaan suuntaan ja todistaa sitä kilpailuetuaan. Sehän siinä tietenkin on se, mitä hinnoitellaan jo tällä hetkellä sitten kertoimien mukana. Kyllä. Talenomihan on noussut meidän salkun isoimmaksi sijoitukseksi. Joo. Katoin, onko se yli 14%? Joo, siinä se on. Mutta toi on kuitenkin edelleen sellaisessa, niin kuin se ei ole yli 20 tai muuta vastaavaa. Mun mielestä toi on ihan niin kuin hyvällä tasolla ja päässyt sinne niin kuin oikeilla ansioilla. Se on just näin. Ja siis toi koko edelleen Talenomi on superdefensiivinen yhtiö kuitenkin siihen päälle. Et se on semmoinen yhtiö, missä se ylipaino, minkä kanssa mä nukun erittäin hyvin yöni edelleen, ei ole sitä huolta. Ja se edelleen, kun sanoit, että se 14% on oikeinkin sopiva. Meillä on reveni on aikanaan noussut muutamia kertoa yli 20. Ja silloin se alkaa olla semmoinen taso melkein yhtiölle kuin yhtiölle jo, että sulla on niin kuin joka viides euro samassa korissa, niin siinä vaiheessa me ollaan yleensä uudelleen allokoitu vähän pääomia. Vähän sama kuin erikoissijoitusrahastoissa, niissä on sitten 20% se sama maksimi. Just näin. Mut revenue on toiseksi suurin, sehän on mennyt kanssa erinomaisesti ja fundamenteissakin tapahtunut pikkusen muutosta. Niin revenue on ampunut, mitä se on, 65% taisi olla ylös vuoden alusta. Siinähän tämä yrityskauppa on merkittävä selittävä tekijä totta kai, ja sehän oli erittäin hyvä diili revenion omistajille kaikin puolin. Joo, revenue ei ole niitä paljon tehnyt. Oliko se itse asiassa ensimmäinen tällainen merkittävä? No edelliset taisi olla, kun myytiin kumiveneet ja käännöstoimistot ja muut pois, muututtiin monialayhtiöstä terveysteknologiaan, mutta joo, kyllä se ensimmäinen näin iso, ja siis se oli todella hyvä kauppa, ja se kurssinousu on pitkälti sen ansio, totta kai ja sen lisäksi myös revenue on vähän samoin piirretty kuin Talenomissa se, että molemmissa se tuloskasvu on todella voimakasta, ja se firman arvo kasvaa, niin kuin kasvaa joka kvartaali käytännössä sen tuloskasvun myötä, jolloin niin se on, mutta Revenio jatkaa sen samalla trackillä, kun ennen Revenio on tosiaan toiseksi suurin sijoitus meillä salkussa. Se ei Talenominkaan melkein samat painot taitaa olla. Hyvin tyytyväisiä siihenkin. Ja molemmilla siis, kumpikaan ei ole syklinen yhtiö, eli tämä ei ole silleen tulosparannus, koska markkina on merkittävästi parempi tai muuta vastaavaa, vaan ainakin meidän vahva oletus on, että nämä on niin kuin kestäviä tulosparannuksia molemmat. Yes. Sitten meillä on Remedy, 50% tullut vuoden alusta ylös. Me ostettiin sitä aikanaan aliarvostettuna yhtiönä salkkuun, ja se aliarvostus on purkautunut samaan aikaan, kun yhtiö on edennyt. Nythän tässä se kuukauden päästä tämä ensimmäinen... Suunnilleen kuukausin päästä pitäisi olla se kontrollin julkaisu. Se kriittinen hetki, ollaan varovaisen optimistisia edelleen sen suhteen. Mutta toki Remedy on itse asiassa noussut tämän myötä meidän salkun neljänneksi suurimmaksi sijoituksessa. Sitten meillä on muita semmoisia, jotka voidaan laittaa plussilta, niin hoivatilat on vuoden alusta neljänneksen. Joo. Kivunnut ylös. Mun mielestä hoivatilat on myös tähän niin kuin markkinatilanteeseen erittäin hyvä, että taas jälleen defensiivinen selkeät ajurit, ei niin kuin mitkään makrotalousajurit, vaan niin kuin ihan siis tällaiset
ikääntymisen megatrendit, ne ei niinku käänny missään syklissä. Ja se mikä hoivatiloissa on yksi mun mielestä keskeinen juttu, tämä nollakorkoympäristö, mikä nyt on tullut pysyväksi tavallaan. Nythän aikaisemmin, ei siis puoli vuotta sitten, niin osa toimijoista vielä kuvitteli, että korot lähtee oikeasti ylös mahdollisesti ja näin nyt niin kuin entistä selvempi, että tämä on ikuinen tila. Toki mihin me ollaan uskottu vähän niin kuin koko ajan, mutta mihin tämä johtaa? Tämä tulee johtamaan entisestään siihen, että kiinteistöjen tuotto-odotukset tulee painumaan. Joo. Se, että kun Saksan valtiolle ja kohta niin kuin osalle yrityksistäkin pitää alkaa maksamaan siitä, että ne annoo aina suurelle rahaa, niin siinä vaiheessa aletaan miettimään uudestaan, että mitäs tämä niin, että täällä on tämmöisiä hoivakiinteistöjä, mistä saa niinku tuottoa niinku 6%, sitten siihen velkavivut päälle, niin avot. Että se yhtälö vaan, se aletaankin miettimään, että okei, maksanko mä Saksan valtiolle prosentin, vai otanko mä niinku turvallisista kiinteistöistä vaikka 5%. Tai jos toisin päätöltä, että Suomen valtiolle maksetaan lainasta, ja otetaan 5% tuotto kiinteistöistä, missä Suomen valtio on implisiittisesti se takaaja siellä, koska sehän maksaa lopulta niille hoiva-operaattoreille siitä, jolloin tavallaan sulla on sama kukkaro, ajatusmallisesti siis. Niin. Nämä on just niitä yhtiöitä, missä se arvostustaso voi hyvinkin nousta juuri tämän nollakoron, koska se on sen verran turvallinen, että sitä voidaan sitten verrata bondiin ja, taas voi olla nousuvaraa ja ollaan varmasti senkin position kanssa hyvin tyytyväisiä. Ollaan ja hoivatilossa kanssa se nousu on perustunut ihan fundamenttisyihin siihen, ei siihen, että se olisi nyt mitenkään se arvostus karannut, vaan se on perustunut ihan siihen, että se yhtiö operatiivisesti performoi tosi hyvin, se pääoma tuottaa ihan älyttömän hyvin siellä kiinteistöyhtiöksi. Yhtiö, mikä on vuositasolla itse asiassa plus minus nollassa, taitaa olla ehkä osingot huomioiden vähän plussalla, mutta ehkä voi, koska Q1-videolla kommentoitiin sitä aika kriittiseen sävyliin, Noho Partners, mikä on se salkun kolmanneksi suurin sijoitus, sehän kävi aika syvässäkin kuopassa siinä, kun se tuli vähän hybridiä ja niin tuli ensin lunta tupaan siellä H2 puolella tuli yllättävän raju se saneerausohjelma ja sitten tosiaan se hybridi yllätti meidät täysin ja se että lähdetäänkin laajentumaan uudelle markkinalle ja näin kaikki tämä, mutta sen jälkeen on tapahtunut kaikki on käytynyt oikeastaan hyvin, eli siinä on tullut se Norjan laajentuminen, mikä itse asiassa tehtiin erittäin matalalla hinnalla, mikä on sinänsä mikä sopii kyllä meille omistajina. Tehty se alkuvuoden kehitys tuloskehitys oli just sitä, mitä piti, alkaa tulla synergiat läpi sieltä. Nyt tehtiin tämä Smile-järjestely, se on erittäin hyvä Noholle. Et me ollaan, ja sen takia Nohon kurssi on siis siitä, on siitä alkuvuoden sieltä kuopasta niin tullut varmaan 20-25% kohta ylös, mikä on sinänsä niin kuin ihan täysin, se kävi vähän ehkä turhan syvällä siellä, mutta toki mä ymmärrän ne markkinan pelot, miksi se siellä kävi, mutta se on taas tuollaan, ollaan huomattavasti luottavaisempi Nohon suhteen, mitä me oltiin. Joo, kyllä mulla ainakin välillä tuli semmoinen vähän niin kuin pelko, että tietääkö ne oikeasti, mitä ne on tekemässä siellä. Mm-hmm. Ja nyt sitten taas alkaa käydä aika paljon paremmin järkeen, että minkä takia tehtiin näitä liikkeitä, jotka silloin vaikutti kyllä aika kummallisilta. Just näin. Miinuspuolella meillä on kaksi selkeitä keissiä siellä. Ensimmäinen on Nordea. Aika yllättäen löytyy muutama munkin suomalaisen salkusta. Joo. Nordea on miinus 20. Osingot, kun huomioidaan, niin pikkusen pienempi miinus. En olisi ihan rehellisesti uskonut silloin, kun me aikanaan eurokriisissä muistaakseni ostettiin Nordea ja koin, että nyt saatiin oikeasti hyvällä hinnalla silloin. En olisi uskonut, että nyt sitä saa niin kuin 10% alle sen. Niin, on se ihan käsittämätöntä oikeastaan, että minkälainen tämä tilanne tällä hetkellä on. Ja silloin, joo, muistan kyllä, että meillä oli se aika voimakkaasti plussalla ja siinä oli osingot virrannut ja se oli ollut ihan hyvä sijoitus. Tällä hetkellä sitten voi katsella, että no on se osingoilla edelleen voitolla, mutta tosiaan ostohinta on nyt alapuolella sitä, mitä itse ostettiin, niin on tämä jotenkin aika hurjaa, mutta siis tässä on isot trendit, jotka tuntuu olevan aika pahasti vastaan Nordea. Lähtökohtaisesti niin valtaosa näistä isoista trendeistä on vastaan. Ja siis eihän se niin kuin kerroin mielessä, se ei ole kallis, mutta samaan aikaan niin kuin sulla ei ole oikein mitään, mikä tukee. Yhtiö on sisältä niin kuin monella tapaa aika siellä on iso muutostila menossa sisällä, just nämä johdon vaihdokset ja nämä kaikki, niin ei toistaiseksi olla kyllä. Samaan aikaan tämä pankkisektorin tilanne ylipäänsä ei olla yhtään innoissaan pankkisektorista, niin ei olla toistaiseksi nähty, ei olla haluttu lisätä toistaiseksi painoa. Ei se, varsinkin kun ajattelee sitä niin kuin pitkän aikavälin näkymää, niin se on sen verran sumea, että se ei välttämättä ole sellainen compounderi, mikä niin kuin meidän salkkuun maistuisi, mutta sitten
ei sitä toisaalta tällä hinnalla kehtaa myydäkään varmaan. Että se ei, nyt taitaa jäädä vaan lojumaan tuonne meillä niin kuin jonkun prosentin painolla. Niin, sehän sisään on meidän, silloin pienin paino meidän salkussa tällä hetkellä. Ehkä se, mutta sekin toki, että siinä pitää myös olla tarkkana siitä, että missä vaiheessa se arvostus, jos se on painettu kuitenkin matalalle, se, että pankkia katsotaan price to bookilla, kuitenkin yleensä se on selvästi alle jo price to bookilla, että missä vaiheessa se arvostus on, siellä, on niin matala, ja siinä vaiheessa, kun alkaa näkyä esimerkiksi operatiivisesti oikeita merkkejä oikeaan suuntaan menosta, niin siinä voi, vaikka se ei ole samaa mieltä, se tuskin on se yhtiö, mikä tuottaa niin kuin 10 vuoden tähtäimellä parhaiten, tai ei varmasti olekaan, mutta se voi olla jossain vaiheessa tilanne, se erikoistilanne, että seuraavan 2 vuoden aikana sulla on tarjolla niin kuin 100% tuotto-odotus, milloin joo, pitää olla tarkkana. Tämä on tietysti mahdollista, mutta sitten tarvittaisiin, niin kuin, ensin tarvittaisiin se, että se menisi niin kuin todella törkyhalvaksi. No ehkä se sitä jo on. Mutta sitten tarvittaisiin se, mikä sen kääntää. Omalla yes, tavallaan se katalyytti, joka sitten minkä takia kannattaisi toimia just nyt, niin silloin se on mahdollista kyllä, ihan hyvinkin. Just näin. Mutta niin kuin, nyt ollaan vähän semmoisessa välitilassa. Että ollaan tarkkailuasemissa sen kanssa. Joo. Salkun surkein performeri verkkokauppa.com, se on -40%. Se on siis ihan rehellisesti ollaan oltu siinä todella pahasti väärässä. Ostettiin silloin sen piti olla tämmöinen compounderi, tämmöinen aggressiivinen kasvaja, joka pystyy kilpailijoiden turvin valtaamaan markkinaosuutta, pystyy tekemään sen kannattavasti. Pitkälti itse asiassa samoja komponentteja kuin Talenomissa ja Reveniossa näissä meidän muissa tähtiperformerissa, eikö niin? Pitkälti samoja, ajatusmallisesti se oli sama. Ajatusmallisesti toki. Toimiala taisi olla vähän julmempi vielä. Toimiala on huomattavasti brutaalimpi. Kilpailut ei ole ihan niin vahvoja, mitä ajateltiin, ja maksettiin liikaa. Maksettiin todella paljon liikaa silloin. Siis maksettiin, tämä on just se syy, miksi me ollaan sen hinnan suhteen todella, todella tarkkoja, koska mitä me ostettiin siinä? Me maksettiin sitä tulevaisuuden kasvusta. Ja nyt markkina on pyyhkinyt sen tulevaisuuden kasvun täysin kurssista pois. Ja se on kaikki kadonnut meidän lompakosta sen jälkeen käytännössä. Joo. Joka tavalla, että nyt se kurssi taas nykytasolla ei hinnoitella mitään kasvua. Nyt sitä hinnoitellaan niin kuin tavallisena vähittäiskauppayhtiönä. Ja nyt taas silleen, että se tilanne, että tämä olisi huomattavasti niin kuin mukavempi tilanne taas tämmöisen meidän tyyppisen sijoittajien kannalta, kuka haluaa niin kuin saada oikeasti halvalla sitä tavaraa. Ja tässä ehkä, niin kuin, jos vertaa vaikka siihen Nordeaan, missä me ostohinta oli kuitenkin hyvä tai ostoaika, niin me ollaan siinä vähän miinuksella, mutta sitten ollaan saatu ne osingot ja muut vastaavat. Meidän tuotto on itse asiassa siedettävää, vaikka yhtiön kehitys ei todellakaan ollut niin kuin meidän odotuksien mukainen tai se, mitä markkinat silloin odotti. Mutta sitten verkkokaupassa, niin kun se hinta oli korkeampi, niin itse asiassa eihän siellä mitään ihan katastrofaalista ole tapahtunut. Siis on se totta kai jäänyt meidän odotuksista merkittävästi, se kasvu on heikentynyt ja toimiala on ollut vaikea, mutta ei se ole niin dramaattinen ja kuitenkin meillä on 40% tullut pataa. Kyllä, ja sen rekoveraaminen alkaa olla niin kuin hankalaa. Joo, just noi niin kuin pääoman tuhoaminen, niin se on käytännössä se, mitä sijoittajien pitäisi aina välttää viimeiseen asti, koska se on niin kuin vaikea tilanne aina. Sun pitää miettiä niitä prosentteja toiseen suuntaan sitten, että jos sä menetät 50%, niin saat sitten 100% kuroa sieltä tuottoa, että sä pääset samaan tilanteeseen. Niin se on vaan aina vaikeaa. Kyllähän tämä pääoman suojeleminen ja se, että pääoma ei saa tuhoutua, sehän on meidän salkun ihan ydinfilosofian. Meillä itse asiassa, silloin se eka mallisalkukatsaus tehtiin, se on vuoden päivät alkaa kohtuulla, siinä me käsitellään tarkemmin sitä sijoitusfilosofiaa. Kannattaa katsojien katsoa se video läpi, mutta se on tosiaan se, että se pääoman, että huonossakin tilanteessa se pääoma ei saisi tuhoutua. Ja tästä itse asiassa päästään seuraavaan teemaan, eli siihen, mitä me ollaan tehty tällä kvartaalilla. Me myytiin ovarot pois. Keississä meillä alun perin, katsojat on varmaan lukenut sen raportin, mutta ruoskitaan nyt vähän itseämme siitä, koska pieleen se meni. Me oltiin oikeassa siinä, että tulee uusi omistaja ja se rupeaa saneeraamaan sitä yhtiötä. Me nähtiin selkeä katalyytti siinä, millä se arvo korjaantuu. Se, missä meidän virhe tuli, me kuviteltiin se yhtiön arvo korkeammaksi, mitä se todellisuus on. Siis ne assetit oli loppujen lopuksi vielä huonompia. Tiedettiin, että se on niinku, että se ei ole ihan niinku timanttia todellakaan, joo, mitä siellä sisällä on. Mutta ajateltiin, että siihen arvostustasoon nähden, niin se olisi niinku kuitenkin riittävän hyvä. No, sitä se ei tainnut loppujen lopuksi olla. Ei, siis yksinkertaisesti näin. Ja se on tullut yllätyksenä myös sille uudelle pääomistajalle, Investors Houselle selkeästi, että kuinka huonossa kunnossa se yhtiö ja kuinka huonot ne omaisuuserät siellä todellisuudessa oli.
mitä tässä on tavallaan tapahtunut, niin se upside, se nousuvara on supistunut selvästi, mitä me ajateltiin, ja samaan aikaan se saneeraus kestää paljon kauemmin kuin me ajateltiin, joo, jolloin se meidän saama tuotto-odotus ei yksinkertaisesti ollut riittävää enää, miksi me luovuttiin siitä. Pitää muistaa, että meidän vaatima tuotto-odotus on korkea meidän salkulle käytännössä. Meille joku, sanotaan vaikka 5% tuotto vuodessa tai näin, niin se ei ole lähellekään riittävä, edes 10. Mehän sisäisesti käytetään 20% tavoitetta. Joo, näin lähtökohtaisesti. Ehkä tässä nyt ajateltiin silloin, että tämä on niin kuin defensiivinen valinta, että olisi varmaan hyväksytty pikkusen alempikin. Tässä olisi hyväksytty matalempi, mutta, kyllä. Mutta kuitenkin niin tosiaan se nyt kutistui semmoiseksi, että ei siinä niin kuin, enää niin kuin hyvässäkään skenaariossa se ei ollut kauhean houkuttelevaa. -16%, ehkä liittyen siihen pääoman suojelemiseen, mistä puhuttiin aikaisemmin, että joo, oltiin pahasti väärässä, tehtiin virhe siinä myyntiajoituksessa, olisi pitänyt painaa myyntinappia aikaisemmin, meillä oli ne komponentit pöydällä siinä, mutta ei tehty. Ja me lopulta hävittiin kuitenkin, vaikka 16% kiinteistöyhtiössä on paljon, mutta jos mietitään yleisesti 16%, niin se on ihan inhimillinen määrä. Se on kurottavissa umpeen seuraavilla sijoituksilla. Se pääoma ei dramaattisesti tuhoutunut kuitenkaan. No ja sellaisia tappioita, mitä niin kuin osakesijoittamiseen kuuluu. Siis ihan normaaliin sijoittamiseen, niin kyllä sä -20% voit ottaa sieltä välillä ja kuitenkin sun kokonaistuotto voi olla erittäin hyvä. Sitten kun se alkaa olla, niin kuin, että se ei ole -16, vaan -86, se alkaa olla niin taputeltu siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa pitää oikeasti osua seuraavaan revenioon, että saadaan se kurottua. Voi aloittaa uudelleen alemmalta tasolta tai sitten pahimmassa tasossa, niin jää pelistä pois kokonaan, mikä sitten olisi se lopullinen tappia. Just näin. Loppuun voitaisiin ehkä muutama sana sanoa markkinatilanteesta vielä. Mä sijoittajia kiinnostaa, mitä mallisalkussa ajatellaan markkinasta. Mä voin ehkä muistuttaa siihen pohjalle sen, että meillä on käteistä paljon edelleen. Meillä on 20% käteistä. Tämä on tämä ikuisuuskysymys, mitä me saadaan sijoittajat, miksi te ette sijoita sitä käteistä markkinalle. Mallisalkkuun ei lisätä pääomaa. Mallisalkulla on yksi tietty summa, millä se on aloitettu silloin aikanaan, ja sinne ei ole lisätty ikinä pääomaa, eikä sinne lisätä, koska sinne ei voi lisätä. Me tehdä sitä, jolloin tavallaan meidän on pakko pitää siellä tiettyä puskuria, että silloin kun ne parhaat ostotilaisuudet tulee, niin meillä on jotain, millä operoida. Niin. Koska fakta on se, että parhaat sijoitukset tehdään yleensä silloin, kun on markkinalla on selvä kriisi ja hinnoittelut painuu syystä tai toisesta poikkeuksesta. Niitä tulee harvoin, mutta silloin kun tulee, niin silloin sun pitää olla siellä mukana, koska silloin se varallisuuden uusjako tehdään. Just näin. Ja meillä on kuitenkin, niin kuin, me ei olla sillä tavalla, että me oltaisiin myymässä ja ostamassa koko ajan niin yes. tälläkin kuukakkosellakin täsmälleen yksi transaktio, niin se kertoo aika lailla siitä, että toisin sanoen se on aika hankalaa ajatella, että me sitten myytäisiin jotain toista siinä tilanteessa ja hankittaisiin käteistä. Että oikeastaan se on sen osinkovirta, mistä meillä tulee niin kuin yes. käteistä rahaa salkkuun ja jos pelkästään sillä sitten sijoittelee uusiin, niin se on aika haastava yhtälö ja helposti menee mahdollisuudet ohi. Kyllä, mutta sen takia jos me ollaan erittäin, ja mietin tätä nykyistä markkinatilannetta, mitä voit varmaan kohta vähän avata, niin me ollaan tuon 20% käteispainon kanssa oikeinkin tyytyväisiä itse asiassa. Se on sopiva. Meillä on hyvä altistuminen markkina, mutta samaan aikaan meillä on sitä ruutia siellä, että jos pitää operoida. Joo, ja siis eihän tämä markkinaympäristö tosiaan ole mikään erityisen houkutteleva, että siis talouskasvu hidastuu koko ajan. Se tuntuu jotenkin, että tuossa taloudessa on enemmän uhkia kuin mahdollisuuksia. Eli se tuntuu semmoinen niin kuin juna hiljalleen vaan lipuisi sinne taantumaa kohti ja sitten siinä välillä käy Trump twiittaamassa vähän lisää vauhtia. Mutta niin kuin, tällä hetkellä se kokonaiskuva on vähän sellainen synkkä niin kuin tuolla puolella, mikä talouskasvu tietenkin heijastuu sitten tuloskasvuun, joka on sitten se kriittinen elementti meidän salkullekin. Ja sitten toisella puolella on tämä, mistä vähän niin kuin sivuttiinkin, että nollakorot ovat tulleet jäädäkseen ja keskuspankit elvyttää, valtiot elvyttää, oikeastaan kaikki mahdollinen elvyttää. Että kyllä tätä konetta yritetään pitää käynnissä. Onnistutaanko siinä? No, kyllä se varmasti jossain vauhdissa pysyy, mutta onko se sitten riittävä niin kuin hyville tuotto-odotuksille? Niin mun mielestä riskikorjattuna tämä markkina on sellainen, että ei tässä niin kuin kannata todellakaan all-in olla, että ollaan mukana. Ehkä jossain määrin roikutaan mukana, mutta, niin. Mutta ei niin kuin silleen, että hirveästi tuolla houkuttelevia mahdollisuuksia olisi tällä hetkellä. Niin, toi on ehkä ainakaan indeksitasolla. Niin, just näin olin tullut tuohon, että indeksitasolla niin se riskikorjattu tuotto-odotus ei millään tavalla houkuta. Mutta toki meidän salkus, meillä on siellä hyviä firmoja, meillä on pääosa, meillä on yksittäisiä selkeitä underperformia, mihin me ei olla tyytyväisiä, mutta iso osa siitä meidän
osakeportfoliosta, me ollaan tosi tyytyväisiä siihen. Meillä on erinomaisia firmoja, siellä Talenomit, Revenio, you name it, nää. Ja siis mitä minä nyt haluaisin niin kuin sijoittajana lisää? Siis defensiivinen, taloussykleistä riippumaton, makrotaloudesta, siis globaalista talouskasvusta riippumaton. Silti jos pystyy kasvamaan, niin aivan mahtava juttu. Sitten samalla niin sulla olisi todistettu track record tietenkin. Mielellään kannattavasta kasvusta yleensä siinä vaiheessa, että tietenkin ne hinnatkin on jo vähän noussut, mutta sulla olisi kuitenkin selkeä kilpailuoto ja sä tiedät, että se pärjää siinä toimialalla. Ja sen jälkeen, jos sitä saa vielä houkuttelevalla hinnoittelulla, niin se on niin kuin avot. Et ei ole niin kuin missään tapauksessa sellainen, että vaikka vähän tai oikeastaan paljonkin niitä synkkiä pilviä näkyy, niin kannattaa olla, että ei osteta mitään. Etsitään koko ajan sellaisia mahdollisuuksia, että jos tuolta löytyisi semmoisia, mitkä nämä kriteerit täyttää. Just näin. Mutta edelleen sit ehkä voisi kommentoida sen verran, kun noi kävi, niin tuostahan vastakohta on oikeastaan syklinen yhtiö. Ja siellä on niinku, siellä alkaa olla jotkut keissit siitä, se näyttää, että jokohan tuossa olisi aika. Mm. Toistaiseksi ollaan kuitenkin vielä todettu, että tämä sykli vaikuttaa sen verran pelottavalta, että ei olla menty sinne, eikä ehkä ihan vakavissaan vielä harkittukaan, mutta kannattaa katsoa tässä, jos markkinalla tulisi joku, niin sieltä voisi tulla myös laadukas syklinen yhtiö mukaan. Kyllä. Se, mikä ehkä vielä loppuun voi sanoa, että se, mikä tässä on näissä korkeissa riskeissä on hyvää, se, että se tarkoittaa, että markkinalla on volatiliteetti, ja volatiliteetti taas tarkoittaa fiksulle sijoittajalle hyviä ostotilaisuuksia silloin tällöin, mitä me toki tosi mielellään sen käteispainomin kanssa kytätään. Olisikohan varmaan tässä alkaa olla Google-katsaus kasassa. Käykää tosiaan katsomassa tämän lisäksi myös meidän vanhat mallisalkkuvideot. Ne on kaikki erittäin relevantteja edelleen. Ja palataan mallisalkkukatsauksen kanssa taas 3 kuukauden päästä. Kiitos. Kiitos.